Moikka! Mun nimi on Annika ja mä olen yhtä kuin Johdonmukainen Oy. Mä ajattelin näin lyhyen videotervehdyksen avulla kertoa vähän, että mitä mä teen ja minkälainen tyyppi mä oon, niin se toivottavasti madaltaa kynnystä ottaa yhteyttä ja sopia sitä tapaamisajankohtaa. Mä 49-vuotias, asun nykyään Kouvolassa, PK-seudulta muutin tänne maaliskuussa ja mun työhuoneen vastaanottotila sijaitsee Lehtomäessä. Mä oon avopuoliso, äiti, yrittäjä, työntekijä, innostuja, rinnalla kulkija, oppija, ihmettelijä, kaikkea mahdollista. Loputtoman innostunut asioista, kiinnostunut ihmismielestä ja ihmisten hyvinvoinnista. Paljon on kokemusta oma elämän saralla tarttunut matkaan, on työuupumusta, masennusta, sairastumista, paranemista, toipumista, uuden oppimista ja oivaltamista. Niitä juttuja olisi tosi kiva jakaa sitten just sun kanssa. Eli Johdonmukainen Oy on perustettu vuonna 2022 ja mä teen töitä sekä yritysten että yksittäisten ihmisten kanssa. Lisätietoja mun palveluista löytyy sieltä mun nettisivuilta. Sitä kautta saa myös näppärästi muhun yhteyden lomakkeella, sähköpostilla tai soittamalla. Eli www.johdonmukainen.com. Toivottavasti tämä lyhkäinen esittely vähän madalsi sitä kynnystä ottaa muhun yhteyttä. Ja mä toivon oikein mukavaa syksyn alkua sulle ja toivottavasti kuullaan pian. Moi moi!